Jos vois kysyä jotain muutakin, jos viitit. Juu, moikka. Moi! Moi. Ootko sä tulossa ratsastustunnille? No en, herra Jeesus. Vaikka kyllä mä voisin tulla, mä rakastan hevosia. Vaikka siis minun tyttäreni on tulossa tunnille. Joo, moi. Mun nimi on Bibi. Terve. Mä oon siis Mimmi. Ja mä annan, tai siis ei kun, siis pidän anteeksi. Pidän teille, ooks sä tulossa siis alkeistunnille? Joo, kyllä mä oon. Niin, pidän alkeistunnin. Valitettavasti tämän tallin omistaja Anni